parempaa. Tämä on Suomen suojelupoliisi eikä mikään Hill Street Blues. Tänään alkaa kalenteriviikko 39. Nimipäiväänsä viettää Mielikki ja Tekla ja ortodoksisen kalenterin mukaan Iida. Apa ja Kari. Herra Kersti. Apa ja Karin seurantakohde on... Katsotaan. Kielenkääntäjä Pierre Pelou, Ranskan kansalainen. Eklund. Tuntiopettaja Tim Steffa, Yhdysvaltain kansalainen. Etsivä oppilas Hakala. Koneenhoitaja Abdul Maraka, Tunisian kansalainen. Mä olin arabi viimeksi. Mä joudun istu jossain helvetin turkkilaisessa kapakassa 3 tuntia. Se syö niin hitaasti. Raportit minun pöydälleni puhtaaksi kirjoitettuna ja valokuvat liitteenä. Kello 12 mennessä huomenna. Hei! Harjoituksen tarkoitus on seurata seurantakohdetta tiiviisti herättämättä hänen epäilyjään. Joten ollaan varovaisia siellä. Nygren! Keittiömestari Håkan Lee. Hetkinen, Nygren. Ylikomissaario Kivelällä on sulle erikoistehtävä. Hän odottaa huoneessa. Vauhdilla vaan. Tää pääsi Irtsarakon tulehdukseen. Nygren. Samir Baroudi, Libanonin kansalainen. Olet tarkka tämän kanssa. Ministeriö on pyytänyt siitä lausuntoa, koska se on työtön. Nygren. Tämä ei ole enää mikään harjoitus, tämä on the real thing. Tavari? Hannula. Hannula, mitä nimi Veijo Paukkonen sanoo sulle? Veijo Paukkonen, patologi, patologisen laitoksen johtaja 1978. Paukkonen. Okei. Vähän hiljaisempaa. Tämä ylimääräinen tehtävän jako johtuu Finlandia-talossa ensi viikolla järjestettävästä kansainvälisestä konferenssista. Ja mikäs on konferenssin aihe? Apa ja Kari. Jaa. Hakala. Aseistariisunta. Niin oikein. Hyvä. Ja minkälaisia rötöksiä on odotettavissa, kun johtavia kansainvälisiä poliitikkoja ja valtiomiehiä on koolla? Apa ja Kari. Murhia. Minkälaisia murhia? Pommiuhkia. Parittelua. Mitä? Parittelua. Tai siis... Konferenssin ajaksi. Apa ja Kari. Herra. Jeesus Mooses Torre on Meksikon kansalainen. Mulla on aina sanonut, että jos Jeesus tulisi Suomeen, niin se joutuisi... Hiljaa! Putkaa. Hakala. Patrick Sebastian Milligan, Irlannin kansalainen. Nygren, Samir Baroudi, Libanonin tämä kansalainen. Tämä oli mulla viime viikolla. Saarinen, Heinz Adolf Fleischmann, Islannin kansalainen.